No niin, tervetuloa Valmerin videoiden pari pitkästä aikaa. Herran jestas, siitä on vuosia kirjaimellisesti. Ja nyt tosiaan ajattelin, että tehdäänpä ainakin yksi tällainen kokeiluluontoinen video. Football Manager 2022, uunituore peli. Ja meikäläinen laittoi täältä uuden tallennuksen pystyyn. Kuten ehkä jotkut saattaa tietää, niin Werder Bremen tippui viime kauden päätteeksi kakkosbundesliigaan, ja meikäläinen ajatteli, että tässähän on seura, josta meikäläinen on omalla tavallaan aina digailu Saksanmaalla. Siellä on ollut, tai heillä on Werderillä monia hienoja legendoja, kuten Miroslav Klose ja sitten tietysti Otto Rehhagel managerina ja Torsten Frings keskikenttäpelaaja. Ja tietysti viime vuosina myöskin meidän Niklas Moisander on Werderissä pelannut, joten mä ajattelin, että mäpä koitan lähteä vähän pelastamaan tätä tietynlaista jättiä Saksassa, vaikka kakkospulissahan on tällä hetkellä itse asiassa Salkke, joka voitti kauden ensimmäisen ottelunsa, kuten tästä vasemmalta sarjataulukosta voidaan nähdä, niin Salkke on siellä jo Hamburger Sportvereinia vastaan yhden ottelun pelannut ja voitti sen. Niin tosiaan jättiläisiä riittää täällä Saksan kakkostasolla tällä hetkellä. Itsellä vähän sellainen ongelma nyt, että kun ei ole oikeastaan tehnyt tätä Football Manager-kontenttia hirveästi silloinkaan, kun oli aktiivinen, niin ei oikein tiedä, että miten näistä videoista nyt sitten tekisi niin kuin viihdyttäviä, mutta katsotaan vaikka ensin vähän tätä mun aika perustaktiikkaa, nimittäin meikäläinen loi tänne tämmöisen aika simppelin 4-4-2 taktiikan, nimikin on simppeli peli, jossa meillä on erittäin hyökkäävät laiturit ja Mitchell Weiser varsinkin täällä oikealla lainapelaaja tulee olemaan tällä kaudella todella tärkeä. Vasemmalta meillä on Bittencourt iso pelaaja loukkaantuneena. At the moment, itse scrollaa tonne, niin siellä näkyy sekä Jiri Pavlenka, erittäin hieno tsekkiläinen veskari, myöskin loukkaantuneena jonkun aikaa. Ja Bittencourt sitten vielä vähän pidempään, taitaa olla useampi kuukausi hänellä, niin isoja pelaajia kyllä puuttuu. Mutta tosiaan nämä laitapelaajat on tässä isossa roolissa saamaan palloa tonne keskelle keskityksiä, ja sen takia Fulkrug pelaa target forwardian, target pelaajaa boksissa, koska keskityksiä ja erikoistilanteita pitäisi tulla jonkun verran. Sitten taas Assale pelaa niin sanottua attacking forwardia, joka pyrkii periaatteessa niin kuin linjan taakse ja pyrkii niin kuin pystyliikkeellä aiheuttamaan vastustajan puolustajille sit ongelmia. Ja tämä keskikentän kaksikko sitten taas on aika tällainen perinteinen box-to-box midfielderi ja sitten myös deep-lying playmaker, eli vähän semmoinen pelintekijä vaihtoehto. Mutta se, minkä takia tämä nyt ei ole ihan semmoinen pelkkä Burnley 4-4-2 on se, että nämä wingerit on tosiaan erittäin hyökkäävät. Ja sitten se, että tämä pelaaja ei ole niin kuin pelkkä ball winning midfielder, vaan se on oikeasti nyt niin kuin pelintekijä periaatteessa tuossa. Hänen pitäisi vähän niin kuin jakaa tätä palloa sekä tietysti laidoille että mahdollisesti myös Assalelle tuonne pystyyn. Tai edes Fulkrugille, joka sitten ehkä pystyisi jatkamaan SLL. Ja sitten nämä laitapakit nyt on kyllä semmoiset perus Burnley-laitapakit. Eli fullbackit, jotka ei nyt periaatteessa lähde hirveästi tonne overlappäilemään, koska nämä wingerit on jo valmiiksi attacking käskytyksellä, joten ne painaa muutenkin tonne ylös ihan pirusti. Joten näissä ei ole mitään kummallista. Sitten myöskin topparit ei ole nyt mitään ball playing centerbackkeja, vaan pyritään nopeasti liikuttaa palloa sitten kohti keskikenttää.
Mentality on nyt tällä hetkellä balanced. Täällä näkyy näitä eri vaihtoehtoja. Sä voit lähteä erittäin puolustavasti tai sitten vaihtoehtoisesti myös erittäin hyökkäävästi, mutta mä ajattelen, että tämä 4-4-2 on sellainen formaatio, jolla aika moneenkin peliin ehkä kantsii ekana lähtee balancedilla, jolle se nyt on ihan selkeä ennakkosuosikki, koska balancedilla sä pystyt tämmöisessä formaatiossa aika nopeasti näkemään, mihin suuntaan se peli lähtee. Tietysti nyt miksei muissakin formaatioissa, mutta yksi syy, minkä takia mä tämän 4-4-2 tähän nyt valitsin, on se, että tämä on siis sillä tavalla erittäin niinku yksinkertainen. Mulla on paha tapa aikaisemmissa football managereissa ollut vähän niin kuin kikkailla vähän turhaakin tämän formaation kanssa. Mutta jos katsotaan vähän tänne käskytyksiä tänne niin sanotusti kaiken taakse, niin pyritään molemmille laidoille painottamaan peliä. Eli sen takia on valittu sekä focus play down the left ja sitten focus play down the right. Tätähän voi muuttaa sitten sen mukaan, että jos näyttää, että jompikumpi laita niin kun toimii selkeästi paremmin, mikä saattaa useasti muuten käydä varsinkin tämän oikean puolen ja Mitchell Weiserin laidan kanssa, niin silloin kannattaa ehkä täältä vasemmalta ottaa toi täppä pois. Varsinkin nyt niin kauan kuin Pittencourt on poissa, niin noin meidän vasemman puolen pelaajat tällä hetkellä ei ole mitään taikureita. Sitten täällä on pass into space, eli pelaajilla on käskytys, että jos löytyy paljon niin kuin tyhjää tilaa, niin sitten pitäisi koittaa löytää se tavallaan jopa niin kuin juoksupalloilla tai sellaisilla palloilla, missä sulla on iso riski, että sä et pidäkään possessionia itsellesi, vaan sä pyrit vaan saamaan sun tiimikavereita niin kuin tyhjiin tiloihin mahdollisesti vastustajan linjojen taakse. Sitten täällä on pikkasen suoraviivaisempaa syöttelyä pyritään tekemään ja tempo pidetään korkeana, mutta ei mitenkään extreme korkeana. Ja sitten no täällä, oho, mitäs mä nyt klikkailen täällä ihan omiani jo. Sitten transitionissa nyt ei ole oikeastaan juuri mitään muuta kuin se, että pyritään vastaprässäämään, kun menetetään pallo. Ja silloin, kun voitetaan pallo, niin silloin lähdetään kovaa ylös. Tämä on aika yleinen taktiikka näinä päivinä ihan oikeassakin IRL, oikeassa elämässä. Ja tuntuu, että tämä toimii. Tietysti tässä pitää olla varovainen sen kanssa, että sitten kun sä oikeasti niin kun kohtaat parempia tiimejä, niin kuin meikäläisellä ehkä nyt tällä kaudella voisi juurikin sitten olla vaikkapa Schalke tai HSV, niin ehkä kannattaa miettiä, että onko silloin tämä counter ja counter press niin kuin fiksu ja ainakaan niin aggressiivisesti. Ja sitten out of possession, eli silloin kun meillä ei ole pallo, niin joo, linjat on vähän korkeammalla, mutta en ihan tarkoituksella laittanut tätä hyökkäjien linjaa, että milloin tavallaan niin kuin isketään vihuun kiinni. Niin en laittanut sitä ihan tonne tappiin ihan senkin takia, että jos me voitetaan pallo sitten täällä keskialueella, niin olisi edes jonkunnäköinen tila, mihin Assale tai vaikka Dusk, jos mä otan Duskin tuolta penkiltä Assaleen tilalle, niin että on joku tila edes mihin juosta, koska jos tän laittaa ihan tonne veskaa kiinni, niin silloin tavallaan eihän se vastustajakaan nosta puolustuslinjaansa sieltä ylös mihinkään. Ja ei ole sitten mitään tilaa mihin juosta. Ja tätä mä en sitten taas puolustuslinjaa halunnut nostaa erittäin korkealle. Ihan vaan sen takia, että meitä ei olisi niin helppo ohittaa yhdellä pallolla, jos me menetetään pallo tuolla ylhäällä. Ja sitten tämä on much higher defensive line, niin se voi tarkoittaa kyllä sitä, että sit siellä kyllä juostaan linjan taakse ja kovaa. Vaikka mulla siis kyllä on niin kuin erittäin kova puolustuslinja tälle tasolle. Sitten täällä on trigger pressi, eli niin kuin vähän se, että kuinka usein me aktivoidaan meidän pressi. Mutta musta tuntuu vähän, mitä mä nyt on kaksi preseason-ottelua pelannut tällä joukkueella, niin
joko tämä ei ehkä ihan riitä, tämä more often, tai sitten nämä ei vaan vielä niin kuin oikein osaa prässää kunnolla tai niin kuin joukkueena yhtenäisesti. Ja mä en nyt tarkoita tällä siis sitä, että, niin kuin, että justkin pitäisi niin kuin prässätä tuolta ihan ylhäältä. En mä sitä tarkoita, vaan mä tarkoitan myös prässiä semmoisessa tilanteessa, että kun vastustajalla on pallo tässä keskialueella, tai että tämä meidän ensimmäinen linja on niin kuin ylitetty jo, niin silloin mun mielestä tällä taktiikalla näiden kavereiden pitäisi olla vähän aggressiivisempia kuin mitä ne on preseasonilla nyt ollut. Mutta katsotaan sitä, että mihin se niin kuin menee sitten, kun tämä kausi etenee. Ja sitten täällä on taklauksista get stuck in, joka on vähän riski. Niin kuin periaatteessa pitää päällä, voi tulla paljon punaisia kortteja. Mä itse asiassa yhden punaisen noissa kahdessa preseason-ottelussa otin jo. Mutta 4-4-2, kun sä tavallaan kuitenkin haluat nopeasti voittaa sitä palloa takaisin, niin silloin mä kyllä haluan koko joukkueelle antaa sen käskyn, että ottakaa niitä riskejä ja koittakaa voittaa sitä palloa itsellenne. Voi vitsi, musta tuntuu, kun tosiaan ei ole tehnyt tätä Football Manager-kontenttia oikeastaan yhtään, niin tuntuu jotenkin, että tämä on nyt teille tosi, tosi tylsää katsoa, mutta ei meidän näistä taktiikoista tarvitse tulevissa videoissa sitten enää niin hirveästi puhua. Oikeastaan lähinnä voisi näistä mun pelaajistosta nyt jotain vielä sanoa. Mulla on muutama lainamies, koska meidän taloustilanne ei ole kovin hyvä. Nuori Mika Schroers tuli tuolta Borussia Mönchengladbachista tonne vasemmalle. Ehkä juurikin sitä pittenkortin aukkoa vähän niin kuin paikkaamaan, ettei tarvitsisi tuota assaleita uhrata tähän tuota vasemman laiturin tontille. Koska kuitenkin se ainakin Princesinin perusteella on yksi meidän selkeästi vaarallisimpia pelaajia. Itse asiassa Assalesta mä en tiedä, mistä seurasta sä Rogeri Assale oot lainalla, kun hän oli täällä jo, kun mä otin tiimi. Okei, Dijon, Ranskasta, norsulurannikkolainen sankari. Katsotaan, näytän teille nopeasti Assalen attribuutteja, minkä takia mä uskon, että hän tulee olemaan meille varsinkin tuossa attacking forward roolissa erittäin tärkeä, on se, että hän on todella nopea, kiihtyvyys niin kuin juoksussa on 17, ja FMS se tosiaan on maksimi 20, ja samoin agility on 17. Finishing nyt on vähän kehno jopa, tai ei kehno tälle tasolle. 11 riittää täällä kyllä vallan mainiosti, mutta kuten näette, niin hänellä on kyllä tekniikka on 14, erittäin hyvä. First touch 14, flairiäkin löytyy pakkien ohittamiseen, joten mä uskon, että vaikka hän on lainakaveri, niin tulee kyllä saamaan enemmän vastuuta tällä kaudella kuin vaikkapa sitten Dusk, joka on ihan omasta takaa. Tuolla akatemiassa on myös, oliko sellainen kaveri kuin Volmute, joka saattaa jossain kohtaa tulla sitten mukaan tiimiin. Toppareissa sen verran, että vaikka Ömer Toprakilla esimerkiksi on erittäin kova palkka tälle tasolle, niin mä en usko, että mä Toprakia yritän kaupata, jos ei hän ehdottomasti itse tule sanomaan, että nyt pitää päästä pois, koska Toprak on kuitenkin kapteeni. Ja tässä pelissä on todella tärkeää toi, että sun niin kuin pukukopin ilmapiiri ja sun pukukoppiliiderit tavallaan on sun takana. Ja nyt jos mä tosta monotan Ömer Toprakin yhtäkkiä mäkeen, niin se voi olla, että sieltä ei nousekaan sieltä pukkarista sille samanlaista johtohahmoa sitten mua auttamaan, niin sen takia Ömer Toprak ei ole lähössä, vaikka palkkapudjettia pitää saada pienemmäksi. Mä luulen, että se, ketä me vähän niin kuin uhrataan tässä palkkapudjettijupakassa ainakin löytyy, missä sä nyt oot.
Onko mä laittanut sut reserveihin jopa? Ei, missä? Miten mä oon näin sokea? Täällä! Milos Veikovis on kyllä erittäin hyvä toppari tälle tasolle hänkin, mutta koska tuolta löytyy Wanted-lätkä, eli muutamat seurat on hänestä kiinnostuneita, ja niinkin kovat seurat jopa, kun Borussia Mönchengladbach löytyy sieltä toisena vaihtoehtona ja Augsburg sitten myös, niin mä luulen, että jos tuolta tulee nyt tarjous, niin me shipataan hänet eteenpäin, koska tämä lähes 15 punnan palkka on aika kova tälle tasolle meidän maksaa. Ja hän tulee olemaan sitten ainakin yksi lähtijä. Mä en ole ostanut tai siis niin kuin hankkinut nyt yhtään pelaajaa näitä lainapelaajia lukuun ottamatta, koska ei yksinkertaisesti nyt oikein ole budjettia. Meillä on muun muassa nettovelkaa 40 miljoonaa. Siirtobudjettia olisi sen hiukkasta päälle miljoona puntaa, mutta ainakaan ennen kuin Veikovic ja ehkä Romano Schmid, joka on erittäin lahjakas pelaaja, hänkin, siis todella lahjakas. Täällä on vaikka mitä seuroja Schmidin perässä. Norwich, Bayer Leverkusen, Dortmund, Mönchengladbach, Milan. Siis eli puhutaan niin kuin oikeasti kovasta talentista, mutta mä en usko, että koska hän on näin haluttu pelaaja Euroopassa, niin jos tulee se joku, sanotaan nyt vaikka 2 miljoonankin tarjous, niin mä luulen, että mä joudun hyväksyä sen. Mutta mä en ole laittanut Romanoa siirtolistalle, koska se automaattisesti laskee sitä, että millaisia tarjouksia tulee. Mutta joo, olisikohan se nyt tästä pelaajista? Musta tuntuu, että mä oon höpöttänyt tunnin kohta, eikä tässä ole tapahtunut yhtään mitään. Mä voisin näyttää teille, ennen kuin me mennään kohti tätä meidän avausottelua Hannover 96 vastaan, niin mä voisin nopeasti näyttää teille ehkäpä näiden harjoituskauden pelien key highlightit. Katsotaan, saisinko mä nopeasti täältä. Me hävittiin meikäläisen juuri tultua manageriksi ranskalaiselle Dunkerkelle. Mä en tiedä, hetkinen, mistä mä niinku, eikö watch goals, kyllähän, täältä, aivan. Sieltä saadaan sitten nähdä heidän maali. Me kolisteltiin tolppia, et ties mitä täällä tässä matsissa, kuten tuosta tilastosta pystyy näkemään, mutta se ei auttanut meitä, ja he teki sitten tästä. Oli Malouka jätetty sinne aika vapaaksi, vai kun Majouka oli jätetty vapaaksi. Mutta tosiaan, kuten tästä nyt nähdään, niin mehän tätä ottelua vietiin. Ei vaan tehty maaleja. Vähän rupesin jo, tuli pieni masennus tästä, että oikeasti tähänkö tämä nyt menee, että tämä taktiikka ei niinku tämänkään vertaa toimi. Mutta sitten, nyt ennen tätä kauden avausta, toinen harkkapeli kotona. Espanjan pääsarjan kovaa Villarrealia vastaan näyttikin sitten tältä. Ei tämäkään nyt tietenkään koko aikaa mitään kaunista peliä ollut, ja Villarrealilla oli paljon omia paikkoja, mutta kyllä mä olin oikeasti aika iloinen tästä kotiesityksestä, kun miettii kuitenkin, että vaikka heillä ei ollut täysin ykköstiimi käytössä, niin kuitenkin puhutaan pääsarjajoukkueesta. Ja vaikka Csukszentmihalyi veikin heidät johtoon, niin pystyttiin sitten vastaamaan. Kokenut lähes legendaarinen Barkfrede nostaa sinne Assaleelle, ja Assale laittaa pallon sinne Villarrealin pörsään. Ja sitten erikoistilanteet, jotka tulee toivottavasti olemaan tällä kaudella meille vahvoja. Bayern Münchenistä lainattu Philipp Mai puskee sieltä Schmidin vaparista. Ja Mai on tässäkin maalissa vahvasti mukana. Loistava pystypallo Assalelle, ja Assale ohittaa. Ja Villarrealin puolustajat siellä vaan levittelee käsiä, että mitä täällä tapahtuu. Miksei kukaan ottanut Assaleita. Mutta tosiaan toi Assale tulee olemaan varmaan mulle sellainen pelaaja, että mä sitä tuun manailemaan aika paljon, koska
Niin, kaveri on aika useasti ollut myös paitsiossa noissa tilanteissa, mitä ei nyt tietenkään näkynyt noissa maalikoosteissa. Mutta kyllä mä silti uskon, että hän on ihan vörttilaina, arvokas laina tälle tulevalle kaudelle. Mä luulen, että tähän ekaan videoon, koska mä höpisin tuohon alkuun niin paljon, niin tulee tää ehkä vain tää yksi video, josta mä katson, että tai mitä yksi video, yhteen videoon tulee yksi video, joo. Maltsu on taas palannut jutuissa jotain järkeä, mutta niin, piti tosiaan sanoa, että tulee tähän videoon nyt vaan yksi matsi, että mä voin sitten tarkistaa, että kaikki on toiminut oikealla tavalla. Mitchell Weiserilla pikkuloukkia oli preseasonilla, mutta mä luulen, että kauden avausottelu on sen verran tärkeä, että Mitchell kyllä otetaan nyt kentälle. Lähdetään kohti pukkaria. Minkälaiset fiilikset meillä on? Meillä on pojilla täällä. Ei kun ääni, ei nyt vielä mennä pukkariin. Nyt pitää ensin valita tää matchday squad. Hyvin mulla menee. Mut joo, kyllä mä luulen, että lähdetään tällä avarilla liikkeelle, mistä mä teille tuossa aikaisemmin, tai minkä mä esittelin ja mistä puhuin. Niin tosiaan, no Schrössillä on vähän toi Matt Sharpnessi, mutta kyllä mä luulen, että mä silti laitan hänet mieluummin nyt ainakin alkuun kokeilemaan, kun ton meidän oman Nanikishin. Ja tosiaan, hetkinen, mitäs täällä? Ei me nyt ruveta mitään säätelemään täällä. Mennään vaan sanomaan pojille nyt. Nyt on tärkeää kauden avauksessa saada äijät motivoitua. Katsotaas nyt. Siinä on Assarin suositus. Kyllä mä luulen, että mä itse asiassa käytän tätä, mutta nyt pitäisi vaan päättää se, että minkä eleen mä nyt laitan tähän, että pojat sitten noteraisi. Laitetaan kädet lanteelle ja sanotaan, että mä haluan, että te teette mun vaikutuksen ja nyt oikeasti aloitetaan kausi vahvalla tavalla. No, ei se nyt ihan hirveästi äijä motivoinut, mutta on siellä nyt onneksi avauksesta Fullkrug ja maalivahti Zetterer, jotka oli silleen, että yes, let's go. Niin ei muuta kuin lähetään kohti matsia. Jaha, vielä tuli niin sanottu pukukoppikäytävä interview. Ja kyllä me sanotaan positiiviseen sävyyn, että tämä on erityinen päivä. Ja haluan päästä alkuun tässä hienossa työssä. Ja mitä se seuraava kysymys? En niin ensimmäisen maalin merkityksestä jo. Kyllä mä oon samaa mieltä, että ensimmäinen maali on erittäin tärkeä. Meikäläinen tosiaan pelaa tällä 3D-näkymällä, eli vähän niin kuin TV-lähetystä kattois nämä highlightit tässä. Monet, varsinkin FM-konkarit, tykkää pelata sillä 2D-näkymällä, jossa ne ylhäältä päin kuvatut vähän niin kuin nappulat liikkuu kentällä. Koska moni veteraani on sitä mieltä, että tämä 3D-moottori lisää tähän näihin ottelutapahtumiin sellaisia ihmeellisiä pomppuja, mitä ei sitten ylhäältä päin kuvattuna tulee. Mutta tosiaan itse on aina tykännyt pelata tällä näkymällä. Ja päällä on extended highlightit, eli ei nyt aivan kaikkea niin kuin tulla näyttämään matsin aikana, lähinnä vaan hyvät maalipaikat, samalla kun nyt jo Hannover 96 tulee sieltä ja hankkivat sieltä jo vissiin ensimmäistä kulmaa, oliko näin? Kyllä, taitaa tulla kulma. Voi voi, tää nyt ei lähtenyt yhtään hyvin. Hyvin tää mun seikkailu Werderin peräsimessä, mutta toivottavasti puolustajat nyt saa hyvin Weiser, jota kehuin jo aikaisemmin, niin meidät siellä pelastaa. Mutta tosiaan extended highlightit, niin ei nyt ole niin kun tulee highlightti, niin se ei ole koskaan varma maali, mutta se on aina jonkinnäköinen maalipaikka on extendedillä pelattaessa. Ja nyt kyllä näyttää siltä, että vaikka Hannover on vieras joukkue, niin kovasti kyllä tulevat sieltä nyt. Me ollaan vähän purjeessa nyt. Kerk puskee, mutta puskee onneksi sivun verkkoa. Ai ai jätkät. Ei kyllä ensimmäiseen 2 minuuttiin nyt olla kyllä yhtään hereillä oltu. Seuraavaa highlightia odotellessa
statsitkaan ei näytä meille nyt kauhean hyvältä. Mä luulen, että mun täytyy nostaa ehkä positiiviseen tää mentaliteetti, koska tuntuu, että me nyt ei päästä niinku omista pois mihinkään. Mihinkään. Pallohallinta on Hannoverille aika rujosti, mutta se on tietysti tässä taktiikassa tietyllä tavalla jopa ehkä tavoitteenakin, että eihän me nyt palloa haluta pitää itsellämme, vaan me halutaan iskeä nopeasti vastaan, mutta emme nyt tietysti haluta olla ihan siellä omalla alueella. No niin, Schmidt, Ömer Toprak Toppari sieltä vetämässä, mutta blokkia tulee ja Weiser yrittää, mutta Sealerille helppo koppi sieltä. Saatiin mekin ensimmäinen highlighti teille tähän otteluun. Ja taas näyttää nyt ikävästi Hannoverin highlightilta. Vaparia lähtee Kerke. Taaksepäin Trybull. Loistava. Mä sanoin, että miten meidän linja on noin? Miten? Miten siellä herran jestas? Te tuutte kyllä kuulee semmoista turhautumista, jos näitä videoita tulee enemmän, koska tässä tulee vähän erilaista semmoista tietynlaista harmitusta kuin mitä FIFassa tulee. Koska FIFassa sä kuitenkin tavallaan ite mokaat, mutta tässä sä turhaudut niinku sun pelaajille aika monesti. Sille, että mitä te teette, en mä noin teille ohjeistanut, että miksi tossa, mitä, niinku mä toskin mietin, että miten toi oli noin auki tuolla keskellä. Ja tässä meidän kulmastakin tulee näköjään nyt Hannoverin vastaisku highlight, näyttää vähän pahasti siltä. Paitsi, että Hultti on kyllä nyt niin pienessä kulmassa, että onneksi Ömer Toprak, loistava toppari, onnistui hoitamaan homman kotiin. Agu. Ei, nyt on kyllä vähän jotenkin niin kuin, ehkä vähän turhankin suoraviivaisesti nyt yritetään. Voi olla, että jos tämä jatkuu tämmöisen, niin mun täytyy koettaa pudottaa tätä meidän passing directnessia, koska ei nyt kuitenkaan tarkoitus, että jos ei ole syöttöpaikka, oi vammottaa, iso riski, mutta saa liuuttua Asaleen laukkoon, mutta se menee kyllä selkeästi pääty katsomaan. Nyt taas näyttää siltä, että me ollaan otettu pallohallinta. En kyllä tiedä. No joo, ei se nyt tietenkään niin iso juttu ole, jos se on silleen suht tasan, niin kuin se oli nyt tuossa 51-49. Mutta katsotaan nyt, mihin suuntaan tämä lähtee. Full crew, kun target forward on siellä keskitystä vastaanottamassa, mutta Siilerille helppo koppi. Hyvin Friedel hoitaa sen ja Weiser pudottaa Schmidille. Schmid. Toprak. Löytyykö sieltä tiloja? Bom. Hyvin Assale on hakenut paikan. Mutta nyt Mika Schröer, se ei kyllä lähtenyt siihen palloon yhtään vastaan. Ehkä siinä oli sitä match sharpnessin puutetta, missä mua varoteltiin jo ennen ottelun alkua. Nyt oli tiukka paikka. Onneksi Friedel voittaa sen pallon. No niin, Mika. Nyt sai pelattua Assaleille. Assale pystyi kohittamaan. Vielä käännetään sinne. Ja Fulkrug on paikassa. Fulkrug pistää meidän kauden ensimmäinen maali. Niklas Fulkrug, target forward. Meidän fyysisin hyökkäjä. Oikeastaan ainoa hyökkäjä, joka voi pelata target forwardia tässä takussa. Et jos joutuu käyttämään jotain muuta hyökkäjää kuin Niklasta, niin sit joutuu kyllä vaihtamaan ton target hyökkäjän niin sanotun deep lying forwardin, joka tulee sitten pelaamaan paljon syvemmällä, eikä olisi todennäköisesti ollut hakemassa keskityspalloa, minkä Niklas sieltä nyt meille haki hienosti. Tuli hieno voice crackkin sieltä vissiin videolle. No, ehkä ääni alkaa vähän jo väsyä, kun ei ole tottunut tekemään videoita niin pitkä aika. Assale, mihin sä vedät? Voi voi! Just kun mä kehuin, että tässä on meidän nousun takuumies, niin veto lähtee minne sattuu sitten, mutta ei mitään. Nyt alkaa näyttää alun jälkeen paremmalta sen jälkeen, kun vaihdan mentaliteetti positiiviseksi. Ja sitä mä oikeastaan just tarkoitinkin, että Palansella on sen takia helppo niin kuin monesti ehkä aloittaa ne kakkoselle, että sä voit just katsoa, haistella vähän sitä fiilistä, että miten se lähtee, että tässäkin nyt näytti selvästi, että meidän täytyy olla rohkeampia ja yrittää niin kuin itse saada otetta peliin, jolloin mä sitten nostin sen positiiviseksi. Mutta nyt näyttää siltä, että ekalle puolelle ei highlightteja enää tule.
siellä on Friedel ottanut kortin. Hetkinen, missä tuli toi tota, noin, kortin ilmoitus? Mä en nyt tässä FM22 oikein oppinut lukea tota, että mä näkisin tavallaan sen, että milloin mun joku pelaaja ottaa kortin. Mulla meni nimittäin toi aivan täysin ohi äsken. Varmaan se näkyy jossain, mutta mä en niin kuin ollenkaan tajunnut. FM20-sessä tuli kuitenkin niin selkeästi aina se esille, että kun joku tota, ottaa kortin, niin se tavallaan kertoo se peli sulle heti sen, että hei sun tota, pelaaja otti nyt varoituksen. Mutta mä luulen, että mä en nyt ota tätä meidän Assarin suositusta, vaan mä sanon, että nyt täytyy, että ei saa niinku tavallaan päästää jalkaa kaasulta, että täytyy pitää tota noin, intensiteetti yllä, joten mä sanoin, että I don't want to see a hint of complacency in your performance, ja osoitan sormella. Ja sieltä nyt ainakin pääosin tuntuu tulevan motivoitumista, paitsi Anthony Jung masentui, kun en kehunutkaan sitten, että hienoa työtä, pojat. Mutta mä en usko, että mä nyt puolella teen vielä mitään vaihtoja, vaan mennään kohti toista puoli aikaa. Sieltä lähdetään meidän kickoffilla Agu. Mitchell Weiser ei ole kyllä ollut ihan niin paljon tässä tavallaan esillä, mitä mä ehkä oletin, vaan ehkä juurikin meidän tuore lainapelaaja Mika Schröder sieltä Borussia Mönchengladbachista on ollut sitten se näkyvämpi laituri. Mutta nyt on Mitchellillä mahdollisuus tehdä jotain, kunnes on hankkiutunut itsensä paitsioasemaan. No, ei se mitään. Ja heti tästä paitsiosta ilmeisesti jonkunnäköinen highlight tulee. Olisi kyllä kiva saada toinen maali, niin ei tarvitsisi joka highlightia. Nyt on Assalella väylä auki, Assalei! Weiser tulee kakkospallolle. Weiser nyt rauhassa vaan haet se keskityspallon. Siellä on ei pystytty voittaa takatapalvolla, mutta Jung tulee esiin ja nyt Schröders. Keskitä vaan. Ei, kulma saadaan. Mä toivon, että meidän tota, kulmat alkaa olla tehokkaita tämän kauden aikana, koska mun mielestä meillä on hyviä antajia, hyviä puskijoita. Nyt mun pitää vaan saada tämä meidän taku. Ui, siellä Fulkruk voittaakin. Niin pitää saada nämä erikoistilanteiden taktiikat semmoisiksi, että me oikeasti saadaan tilanteita näistä erikoistilanteista aikaiseksi. Ai, nyt lähtee sitten Hannoverin tilanne. Verbrandt, Kerk, nyt tulee kyllä vetopaikka. Ei voi mitään. Kaiser, blokatkaa. UG-blokki, kuka se oli? Oliko se Toprak? Näytti Toprakilta. Kyllä mä väittäisin, että se oli Toprak, joka siihen dyykkäsi. Jälleen Schröders nostaa, mutta nyt Assale ei kyllä kerkeä sinne. Zetterer nostaa pystyyn. Assaleen pusku vähän huono. Nyt tulee vastaisku paikka Hannoverille. Kerk. Nyt pitäisi mennä ehkä vähän kiinni sinne jo. Weibrandt. Ei nyt Zetterer, come on. Zettererin pitää kyllä pelata todella hyvin, että se säilyttää ykkösmaalivahdin paikan, koska siellä on tosiaan Pavlenka tulossa ja oikeastaan vielä skuadista puuttuva nuori Lukas Blockmankin on maalivahti, josta mä tykkään oikeastaan vähän enemmän kuin tästä herra Zettereristä, joten voi olla, että Zetterer ei hirveästi nyt matseja tule tällä kaudella saamaan. Mäpä teen nyt semmosen tempun, kyllä mä ehkä voisin ottaa Friedelin, ettei vaatu ulosajoo. Ja sitten myöskin voitais ottaa tuota, missäs meillä on Gross? Tuolla on Gross. Tää Gross tänne tota Bomin tilalle, box to boxiksi. Saadaan vähän energiaa toivottavasti tiimiin ja sitten meidän vaihtopelaajille tota, laitetaan täältä fist pumpia, niin ei nyt sentään pump fisti, niin tota noin, että I have faith in you, uskon teihin, ja toivotaan, että äijät sitten niin sanotusti palauttaa meidän uskon, tai siis vastaa meidän uskoon siinä määrin, että pelaavat hyvän ottelun.
No niin, nyt saadaan kulmatilanne. Schmidt, come on. Nyt hyvä kulma, please. Hyvä kulma. Fulkruuk on taas siellä, mutta ei, nyt ei vaan Fulkruuk osu näistä. Nyt on kyllä muutama sellainen kulma tullut, mistä olisi voinut tehdäkin maalin, mutta ei vaan ole tehty. Toivottavasti ei jouduta tätä katumaan. Nyt sieltä ottaa Hannover Stoltzen pois ja Oksin kentälle. Zetterer nostaa maille. Mai on tosiaan erittäin loistava, lupaava toppari, niin kuin taisin sanoakin, niin Bayern Münchenistä. Ja uskon, että tuun antaa, vaikka onkin yhden pahimman kilpailijan, yhden raivalin junnu, niin Mai on sen verran kova, että ei voi olla peluttamatta. Nyt Roger Assale, please! Assale, kyllä! Nyt se onnistuu, mitä Assale on yrittänyt tässä ottelussa monesti. Hän laittaa sen sinne takanurkkaan hienosti. Debyytti maali. Niin, no tietysti kyllä. Niin, se oli Veska Zettererin syöttö. Kattokaapa, Zetterer leikkii siellä Edersonia ja Allisonia pistämällä tuollaisen pallon sinne uinuvan Hannover-linjan taakse. Ja näin ollen me siirrytään jo mukavan tuntuseen, ei vielä turvalliseen, mutta mukavan tuntuseen 2-0 johtoon. Ja kyllä mä nyt sanoisin, en tiedä miten mieltä te olette, kun olette katsonut tätä, mutta noita tilastoja katsoessa, niin kyllä me kuitenkin tietyllä tavalla ehkä ainakin toistaiseksi ollaan ansaittunut johtomme. Nyt pitää vaan tämä Murojan keskitys saada blokattua. Ei saada, Franz Tumasi, Muroja. Ja nyt siellä on Weibrand, mutta Zetterer. Zetterer yrittää nyt tosissaan tehdä keissiä itselleen siitä, että pääsisi avauksen veskaksi kunnes Pavlenka kuntoutuu. Mietin, että mihin me käytettäisiin toi meidän viimeinen vaihto. Sieltähän tehti hetkinen. Onko tässä 5? Vaan mä en ole kattonut sääntöjä ollenkaan. Onko nyt ne covid-ajan säännöt pulikakkosessa 5 vaihtoa käytössä? Taitaa itse asiassa varmaan olla, koska he teki tuossa 3 vaihtoa, vaikka aikaisemmin oli jo 1 tehtynä mun mielestä. Nyt kyllä vähän maijuakseen sinne Jungin alueelle, mutta onneksi ei kostaudu. Jung. Schröss. Löytää Grossin sieltä. Gross nostaa. Ja nyt on Fulkruuk pystyy juoksussa. Weiser, Fulkruuk ja Fulkruuk vetää, mutta ei me. Ei tällä kertaa. Mä luulen, että tehdäänpä sellainen juttu. Mä hetkeksi pysäytän. Katsotaan vähän tätä meidän porukkaa. Siellä on nyt varsinkin Jung aika loppu. Agu on vähän loppu. Ja Schmidt. No, mä luulen, tehdään tällainen kokonaisvaltaisempi vaihtoruletti nyt tähän näin. Meillä on 2 nyt käytetty. Voitaisiin melkein käyttää kaikki 3 vaihtoa. Otetaan Nikolai Rapp tonne keskikentälle ja sitten myöskin mä luulen, että vois Simon Strandi tulla tonne Akuun tilalle. Ja sitten mitäs vielä, Jungi oli väsynyt. Mut itse Jungin korvaaminen ei nyt olekaan ihan niin easy peasy, jollei me voitais siirtää periaatteessa Toprak Jungin tilalle ja Jungia tulee sitten paikkaamaan Velkovic tuohon keskelle. Kyllä näin me tehdään. Ja mä luulen, että mä en nyt edes tässä kohtaa sano äijille mitään. Jatketaan tällä ja katsotaan, miten sitten käy. Tosiaan, laittakaa ehdottomasti ne, ketkä tällä kuolleella kanavalla on mahdollisesti olleet katsomassa tätä videoa, niin laittakaa kommenttia, että onks tää niinku ollenkaan hauska formaatti? Ja okei, muistutan, että toi taktiikkasepitys, mikä alkuun tuli, niin jos se oli teidän mielestä tylsää, niin joka videossahan ei sitten tietenkään vastaavanlaista tule. Ja myöskin tästä formaatista se, että mä en usko, että mä tuun jokaista peliä näyttävää, vaan tuun tekemään sillä tavalla, mitä FM-kontentin tekijät, ketä itse seuraan, niin
että he valitsevat tavallaan jonkun pointin kaudesta, josta näytetään vaikka 2 tai 3 ottelua, ja sitten muuten he pelaa itsekseen, että kaudet oikeasti etenee sitten, ettei tavallaan jumiteta, koska näissä menee oikeasti aikaa. Jos mä kaiken teille näyttäisin, mitä tapahtuu liittyen managerointiin, niin ei tämä etenisi niin kuin ikinä oikeasti. Ja siis niin, en mä usko kaikki asiat, mitä oikeasti tapahtuu, niin jos et sä oo FM oikeasti vihkiytynyt, niin et sä haluakaan nähdä niitä kaikkia juttuja, mitä siellä taustalla scoutingin ja muiden juttujen ohella hyväksi niin kuin tehdään. Mutta tosiaan, niin luulen, että tuun valitsemaan kaudesta useita sellaisia pisteitä, joihin niin kuin sitten tullaan. Ja sitten mä näytän varmaan välissä yksin pelaamista otteluista juurikin maalit niin kuin näitte tuossa Breezesin otteluista, niin Watch Goals-toiminnolla sitten pääsette nekin näkemään. Mut joo, nyt näyttää siltä, että me ollaan ottamassa tällään tyylikäs 2-0 voitto kotona. Hannover 96. Fulkrug vielä keskittää, Grosson siellä, mutta ei taida enää tulla. Vai vieläkö saa Hannover paikan rikkoa meidän nollat? Ox Mai hoitaa tyylikkästi. Ja sieltä pitäisi tulla vihellys. Kyllä tulee, Weserstadion juhlii meidän 2-0 voittoa. Ja kuten tilastoista nyt näkyy, meidän XG eli maali odottama 2,30 tai 2,3. Ja vastustajalla sitten alle 0,5. Että kyllä mä sanoisin, että pojat pelas tänään hyvän ottelun ja voidaan olla itseemme oikein tyytyväisiä ja iloisia siitä, että miten tämä meidän kausi lähti liikkeelle. Mitäs mä nyt, millä selällä? Mä laitan, että out, stretch arms ja sitten nice work. Vai ei, kun laitetaan, että a good win ja a good performance well done. Noin. Ja sieltä kattokaa tätä vihreän positiivisen ja motivoitumisen määrää, joka meidän pelaajistosta on nyt nähtävissä tässä. Ai että, tää alkoi kulkaa paremmin kuin mä uskalsin ensi minuuttien jälkeen ottelusta toivoakaan. Jaha, ja sit tulee ilmeisesti ottelun jälkeinen haastattelu. Moraali on toimittajien mukaan korkealla meillä. Ja kyllä nyt täytyy sanoa, että se on silloin helppoa manageroida, kun joukkueella menee hyvin ja kaikki haluaa puhaltaa yhteen hiileen. Joten kyllä mä nyt väitän positiivista kommenttia tässä välissä. En rupea varottelemaan nyt pelaajia mistään ylimielisyyksistä vielä ekan pelin jälkeen. Viime excellentit, vaan se top performance, kyllä. Ja siellä me noustiin kivasti jopa ohi Schalkeen, tietysti maalierolla vaan, mutta Karlsruhen kanssa sinne suoran nousion paikalle heti ekalla kiekalla. Näin. Hetkinen, mitä siinä? Miksi mun training-aikataulu tuli hetkeksi näkyviin? Oliko toi vaan noin koton pitäisikin toimia tässä FM22 vai oliko toi vaan joku glitchi? Siellä toimittajat hehkuttaa, kuinka Assale tekee debyytissään maalin. Ja mitä sanoo Hannoverin manageri Zimmermanni? Siellä niin myönnetään se, että ei oikein päästy peliin mukaan. Ja toivottavasti jatkossa ei jäädä noin telineisiin, näin he siellä sanovat. No mietin, että otaks mä nyt, kai mä otan teille vielä tämän presskonferenssin, vaikka musta tuntuu, että tässä pelissä, kun nämä tekstit tulee tämmöisiin niin kuin pieniin bokseihin ja sit sä luet, että mitä kukin toimittaja sanoo, niin nämä on vielä työlämpiä. Mä en oikein välttämättä usko, että mä näitä tuun sitten jatkossa ehkä kuvaamaan. Miksi tolla kaverilla on heti niinku, se on vielä oman kaupungin lehti. Schneiderilla on niinku heti negative body language mua kohtaan. Miksi? Miksi? Me ollaan just onnistuttu yhdessä, mä en nyt oikein ymmärrä. Mut mä oon positiivinen, mä hymyilen lämpimästi. Kyllä siinä pitäisi Schneiderinkin
Schneiderinkin kehonkielet muuttuu. Ei kyllä muuttunut, muilla muuttu, mutta ei hänellä. Mikä juttu? Miksi musta ei tykätä? It's vital. No joo. Great result. Joo, hetkinen. Roger Russell's goal was a bit special, kyllä. Se oli pääsymaksuarvoinen maali. Ja vielä Assaleesta kyllä hieno debyytti. Ja katsotaan, mihin lentoon Rogeri meillä vielä pääsee. Tämän Schneiderin kehonkieli ei koskaan muuttunut, vaikka kotikaupungin joukkue voittaa. Meidän press officer on sitä mieltä, että oli ihan hyvä pressi, mutta ei ilmeisesti mikään loistava. Mä en oikein tiedä, mitä mun olisi pitänyt. Mä luulen, näin muutamat pressit, mitä mä oon tässä vetänyt, niin näissä ei saa olla liian naiskai. Kun mä oon alkuun koettanut niin kuin vetää, että mä oon mahdollisimman positiivinen. Ja oikeastaan vaan siitä ekasta, mikä oli silloin, kun mä otin tämän, tai niin kuin aloitin tämän tallennuksen, niin silloin tuli tavallaan vihreitä. Sitten mä luulen, että näissä pitää olla enemmän tavallaan särmää, että mä venin nyt niinku liikaa tavallaan semmoisen Ole Gunnar Solskjær-maisen pressin ehkä. Mä en oikein tiedä. Pitää katsoa. Mutta hei, nyt mä oon varmastikin jo ihan liiankin pitkään pitänyt teitä tämän videon parissa, joten mä kiitän teitä seurasta ja nähdään sitten mahdollisesti niiden seuraavien videoiden parissa, jos tämä nauhoitus edes onnistuu. Kyllä tuo ainakin näyttää sitä nauhoitusohjelmaa, jota käytän, että nauhoitus on käynnissä ja äänikin siellä, ääntäkin ilmeisesti ohjelma nauhoittaa, että luulisin sen onnistuneen. Mikin asetuksesta en kyllä tiedä, että onko mitään mistään kotoisin. Mutta tosiaan, kiitoksia seurasta ja nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa. Moi moi!